päästä aloittelemaan, joka on otsikoitu lupa toimia eri tavalla. Ennen tämmöistä sanottiin kansan villitsijäksi ja nyt tuo titteli kyllä on melkein yhtä mielenkiintoinen. Yli-innovaatioaktivisti Anssi Tuulenmäki Aalto-yliopistosta on käymässä tätä asiaa läpi, mitä se sitten lieneekään. Voisit on kyllä tuon tittelisi selvittää. Anssia sitten saa tässä esityksen aikana komppaa, kommentoi ja sparraa Kaisa Lähteenmäki-Smith, joka on tuolla hallitusohjelmassa, kertoo mitä kokeilukulttuuri hallitusohjelmassa tarkoittaa. Hän on valtioneuvoston kanslissa tiedeasiantuntijana, eli tällainen pari luento alkaa tässä tulla kohtikään kuulollenne ja toivotaan mielenkiintoa siitä, että kun aina tuon ruoan jälkeen se vaikeuskerroin hiukan kasvaa, että millä lailla pidetään porukka innostuneena. Mä kuvittelen, että me kuullaan jotakin hyvin mielenkiintoista nyt seuraavassa. Ole hyvä, Anssi. No niin, hyvää päivää kaikille superhahmoille. Onko täällä salissa vielä joku, joka ei ole joskus kuullut näitä mun jorinoita siis? Oho, yli puolet siis. Okei, kivaa, mahtavaa. Teihin puree vielä ihan vanhatkin vitsit, ei tarvitse keksiä uusia. Mutta mä aion tänään nyt puhua kolmesta asiasta, erityisesti nyt tästä kokeilemalla kehittämistä, sillä aika lyhyesti ikään kuin perusteet, että mistä on kysymys, että kaikki olemme samalla kartalla. Sitten mä puhun lyhyesti ajatuksesta, että mitä jos tämä Suomi Oy, ehkä alueet, olisi vähän semmoinen koneisto, joka auttaisi meitä ehkä kokeilemaan vähän helpommin ja nopeammin ja halvemmin kuin ehkä muuten. Ja sitten me jutellaan vielä näistä hallituksen kärkihankkeista niin kuin suhteessa tähän, mitä on kuultu ja mitä olette täällä nyt pähkäilleet. Et siellä sanotaan puolessa välissä tätä esitystä, niin voi alkaa heittelemään kaikennäköisiä kommentteja, mutta mä sanon sen sitten. Mutta mä voisin tämän alun vetää semmoisena vähän niin kuin luentona, niin silloin voitte kommentoida sitten sen jälkeen. Ehkä mä nyt aloitan tästä tittelistä, kun tällä kertaa on puolet semmoisia ihmisiä, jotka ei ole vielä kuullut. Niin siis tämä on todellakin itse keksitty titteli tietenkin. Ja se tausta on se, että joskus juttelin Sitran yliasiamiehen kanssa ja ajattelin, että vitsi, mäkin haluan tätä yli mieluummin kuin ali ja kehitin tämmöisen titteli, joka itse asiassa aika hyvin nyt kuvastaa sitä, mitä mä oon tässä yrittänyt monta vuotta saada aikaan. Mua on ajanut semmoinen ajatus, että meidän koulutuselämä, meidän työelämä on aivan liikaa painottunut siihen, että me opetetaan ihmiset sanomaan, että mitä tässä maailmassa nyt on. Että sä saat niin kuin parhaat arvosanat tenteistä ja sit sua ylennetään, kun sä osaat tosi tarkasti sanoa, että mitä siellä maailmassa nyt tapahtuu. Ja tämmöinen asiantuntijahan on niin kuin Suomessa, se on niin kuin valtava arvostettu, että sä tiedät asiat, vaikka et sä tekisi lopulta mitään siis. Et meillä on niin kuin pörssiin asti päässyt semmoinen firma, jonka nimi on Tieto, mutta ei ole taitonimistä yritystä. Et se riittää, kun tietää, vaikka ei tekisi sen enempää. Ja meillä on yliopistokin täynnä semmoisia ihmisiä, jotka tietää ihan mielettömän paljon jostain jutusta, mutta ei välttämättä tee sille asialle kuitenkaan mitään. Nyt jos me ajatellaan, minkälaisia ongelmia meillä on siis ympäristön asioissa ja kuntasektorilla ja firmoissa, niin mä väittäisin, että vähintään yhtä olennaista kuin pystyy sanoa, mitä siellä nyt tapahtuu, on pystyä sanomaan, että mitä siellä voisi tapahtua. Siis osata ajatella joku uusi päämäärä, joka innostaisi ihmisiä, ja sitten me vielä osattaisiin tehdä se uusi sinne. Eli siis tämmöinen uuden luomisen taito, sitä mä oon yrittänyt tässä vuodet monta vuotta nyt ajaa, ja me tarvittaisiin semmoinen innovaatiokoulu. Et kun mä aina kyselen ihmisiltä, että onko niinku paineita luoda uutta, kaikki sanoo, että no on enemmän kuin koskaan. Sitten kun kysyy, että millä osaamisella sitä uutta lähdet luomaan, niin vastaus yleensä on, että no ei mulla erityisesti mitään koulutusta siihen uuden luomiseen ole. Mä oon niinku valmistunut jostain valtsikasta tai nyt just muutama viikko sitten juttelin kirkon kanssa, niin kysyin, että onko kirkolla paineita muuttua. Kirkkokin sanoi, että no on kyllä. No sitten mä sanoin, että ketkä siellä sitä uutta nyt lähtee niinku luomaan ja että onko pappiskoulutuksessa niin kuin innovaatiokoulutusta? No eipä tietenkään ole. Siis meillä ei, niin kuin, tavallaan ei millään alueella oikeastaan ole sitä uuden luomisen koulutusta, ja silti me kaikki haluttaisiin nyt kovasti kaikkea muuttaa.
Ja senkin takia tämä titteli on nyt minusta niin kuin hyvin ajankohtainen, että mä yritän aktivoida ihmisiä, siis innovaatioiden uuden luomisen niin kuin tielle. Ja Aaltohan aluksi tietenkin vastusti tätä titteliä. Et sieltä tuli rekyyli, että ei ole reilua, että joku keksii itselleen oman tittelin. Ja sitten mä vastasin sinne hallintoon, että mun mielestä on nimenomaan reilua, että jokainen keksii oman tittelinsä. Siis, koska me ollaan jokainen oman työmme parhaita asiantuntijoita. Mä tiedän ihan parhaiten, paremmin kuin meidän rehtori, että mitä mä yritän tässä omassa työssä saada aikaa. Ja sen takia on luontevaa, että mä kehitän semmoisen tittelin, joka niin kuin sopii siihen käyttöliittymään, minkä mä haluan niin kuin tässä mun työssä olevan. No sitten se vastustus niin kuin väheni jotenkin siinä ja sitten ne huomasi, että turha sitä nyt on jaksaa senkaan jankata ja sitten mä vaan laitoin sen siihen käyntikorttiin ja ei sitä nyt enää ole kukaan jaksanut vastustaa. Että näinhän se aina menee. Että kaikkien ideoiden syvin olemus on olla häiriö. Jos ei ne häiritse mitään, niin ei siitä ideassa ole mitään uutta. Että se pitää aina häiritä jotain olemassa olevaa. Ja ne, jotka on kuullut mun aikaisin, tietää, että mulla on tämmöisiä hengenheimolaisia täällä ympäri Suomea. Ihmisiä, jotka on miettinyt oman niin kuin, tämän arkisen käyttöliittymänsä uudelleen. Ja täällä, tästä vielä tuonne enemmän Keski-Suomeen päin, niin siellä on tämmöinen erroristi, siis tyyppi, joka etsii kaikenlaisia ongelmia omasta organisaatiosta. Se räjäyttelee niitä pois, että hän ei ole mikään terroristi, vaan erroristi, joka on musta aika ajankohtainen titteli tällä hetkellä. Kiipas Arnold Jail Manager on tietysti talousjohtaja, se on yhdessä olisikohan se vakuutusyhtiössä. Laki lukee, on tämmöinen lakiosaston lady, joka varjoaa nopeammin ratkaisee tämmöisiä sopimusteknisiä ongelmia. Yhdessä pankissa oli semmoinen Jukka-Pekka Ollikan JPO, hän kehitti itselleen tämmöisen JPO-tittelin, Junior Positivity Officer. Messukeskuksella yksi yhteyspäällikkö, hänen tehtävä on niin kuin saada ihmiset tulemaan messuille esittelemään tuotteet, nähdään messuilla, see you manager. Mutta ehkä kaikkein paras on tämä yksi toimitusjohtaja, joka miettii, että eihän meidän firmassa ole edes toimitusta. Miksi mä oon siis toimitusjohtaja? Ja sitten se rupesi tästä englanninkielistä CEO-tittelistä kehittämään itselleen tämmöisen, että hänen tehtävä itsessään olla niin kuin Chief Energizing Officer, siis ylin energisoija. Niin se on mun mielestä jo hienosti keksitty, koska ajattelin, että toinen tyyppi on tämmöinen instituution takana ehkä vähän pönöttävä henkilö, ja toinen on siis ylin energisoija. Että kun se kohtaa niitä omia ihmisiä siellä käytävillä, niin onko ne kohtaamiset sellaisia, että ne energisoi niitä? Kun se lähettää viestejä, kun se tekee päätöksiä, lisääkö se energiaa siellä organisaatiossa? Se on aika konkreettinen vaatimus itselle. Ja kuitenkin ihan sama työtehtävähän se on kuin sillä toisellakin toimitusjohtajalla, mutta hän on vaan nähnyt sen jostain vähän uudesta suunnasta. Ja tämän arjen näkeminen uudesta suunnasta on tietysti yksi iso teema, josta voisi puhua paljon pidempäänkin, mutta mä en nyt tänään siitä ehkä sen enempää muuten kuin totean siis sen, että mä olin tuossa noin kuukausi sitten puhumassa kotitalousopettajille. Ja sitten etukäteen tuli tehtäväanto, että mieti mikä sun suhde on kotitalousopettamiseen. Piti kyllä ihan miettiä vähän aikaa. Ja sitten mä keksin, että se tulokulma itse asiassa kannattaisi olla niin, että kyllähän mä nyt jääkaapilla käyn niin kuin semmoinen 10 kertaa päivässä vähintään. Et jos mä elän 75-vuotiaaksi, niin mä laskin muistaakseni, että mä käyn 475 000 kertaa siis jääkaapilla. Eli se on niin kuin mun henkilökohtaisen elämän kannalta kyllä paljon tärkeämpi kysymys, tämä kotitalousopettaminen, kuin vaikkapa Suomen kilpailukyky tai uusi kuntarakenne. Koska jokainen näistä 475 000 kohtaamisesta voi olla hyvin semmoinen energisoiva, terveeksi tekevä, kaikkia ihania merkityksiä täynnä, tai sitten erittäin niin kuin latistava, sairastuttava ja niin päin pois. Et itse asiassa, jos vähän sanoisi toisinpäin, niin voisi sanoa, että teidänkin jonkun, mikä kehitysyhtiö tai mikä teillä onkaan, sen strategia on se, mitä te toistuvasti teette. Et jos te toistuvasti vaikkapa istutte kokouksissa, niin teidän strategia on kokous siis, vaikka te väittäisitte jotain ihan muuta, koska se on se, mitä te arkisesti useimmin teette. Ja tästä tietysti taas yksi johtopäätös on, että jos me halutaan olla jossain tosi hyviä, vaikka niissä kokouksissa, niin silloinhan meidän tietenkin pitäisi kiinnittää eniten huomioon niihin asioihin, jotka tapahtuu useimmin. Jos sä haluat tulla hyväksi tennispelaajaksi, niin sun pitää lyödä tosi monta palloa ja joka kerta nähdä siinä jotain merkityksellistä siinä niissä lukuisissa toistoissa. Ihan sama juttu, jos me halutaan olla hyviä kokouksen järjestäjiä, meidän pitäisi miettiä sitä kokousta joka kerta, kun se järjestetään, että saisiko siitä vielä tehtyä paremman.
Joskus mä kysyin ministeriön väeltä, mä en muista mikä ministeriö se oli, mutta jossain kysyin, että no mitä se teidän työ on, ja ne sanoivat, että 9% työajasta istuu kokouksissa. Niin mulla oli kyllä pakko, mulla on aina vähän semmoinen taipumus niin kun ruveta vitsailemaan, kun mä näen tuommoisen itseäni vähän huvittavan kohdan. Mä sanoin, että siis kaikista maailman tavoista viedä asioita eteenpäin, te olette valinnut, että siis kokous on se maailman paras tapa viedä asioita eteenpäin. Ja kun te järjestätte niitä satoja joka päivä, niin sehän on siis teidän ydinosaamista tämä kokouksen järjestäminen. Niin kuin tässä mun uudessa käsitteistössä jopa siis strategia. Teidän strategia on siis kokous. Niin kertokaa hei mulle, joka järjestän tosi paljon vähemmän näitä kokouksia, siis että teillä on varmaan ihan mielettömän hienoja siis kokouskäytäntöjä. Että mä haluaisin oppia. Niin, no kahdenlaisia kokouksia oikeastaan. Valmistelukokouksia ja päätöskokouksia. Siis huippufiksut ihmiset, huipputärkeitä asioita tekee vuosikymmenestä toiseen kahdella tavalla siis. Tämä on vaan tyypillinen esimerkki, miten me ihmiset ollaan kaikissa asioissa. Ne, jotka on meille tutuimpia, arkisempia, niihin me ei oikeastaan enää kiinnitä mitään huomioon. Se on rutiini. Mutta siinähän se just se salaisuus on, että jos me halutaan tulla tosi hyväksi jossain, vaikkapa siinä teidän aluekehittämisessä, niin meidän kannattaisi enemmän miettiä niitä arkisia asioita tietysti kuin niitä, jotka tapahtuu kerran 10 vuodessa tai kerran vuodessa. Mutta ehkä toi nyt riittää niin kuin tosta teemasta, mutta sitten sitä samaa jatkumoa tämä tittelihommakin on. Et yleensä titteli on niin kuin annettu tekijä. Et meri on meri, Helsinki on Helsinki, tittelit on titteleitä, rutiinit on rutiineita, ne otetaan annettuina, mutta siinähän se isoin potentiaali olisi, että me mietitään niitä arkisia asioita uudestaan. Eli nämä olivat ne 3 asiaa, mistä mä puhun. Mä erityisesti tänään puhun nyt siis tästä kokeilemalla kehittämistä, koska se nyt on päätynyt ihan kärkihankkeeksikin, niin on varmaan hyvä olla meidän kaikkien niin suurin piirtein samaa mieltä siitä. Ja sitten noin 2 muuta. Ja tämä suunnittelemalla kehittäminen on siis tämänhetkinen paradigma, joka on siis mielettömän syvällä meidän kaikissa rakenteissa, ihan budjetoinnissa, kaikissa asioissa. Ja varmaan se tuli ihan jostain sieltä viimeistään liukuhihnan keksimisestä, että huomattiin, että kun suunnitellaan työtehtävät ja eritetään, ja niin homma tehostuu ihan hirveästi. Ja sitä on nyt tässä 100 vuotta vähintään niin kuin junnattu joka paikkaan, niin se kyllä todellakin on syvällä meidän kaikessa tekemisessä. Ja tässä on vain yksi tämmöinen kuva, joka joskus jäi mieleen, että se mitä me yleensä sitten niin kuin suunnittelemalla saadaan aikaan, niin voi olla täysin eri asia kuin se, mitä sitten ihmiset oikeasti tekevät. Et se, mitä me niin kuin neukkarista käsin joku näyttää hirveän fiksulta, joku juttu, mutta sitten kun se vesi sataa ja siellä arjessa kuljetaan, niin se on todennäköisesti ihan erilaista se toiminta. Ja sitten se, mistä mä nyt tänään puhun, niin on se, että me päästäisiin nimenomaan tuohon oikeaan toimintaan kiinni ja saataisiin siitä palautetta mahdollisimman nopeasti. Ja tällaista aika raflaavaa esimerkkiä mä oon aika usein käyttänyt, kun että jos mä nyt olisin tullut tänne 15 vuotta sitten ja Movemberia ei siis vielä olisi olemassa ja mä olisin sanonut, että mä aion kerätä 100 miljoonaa rahaa vaikka Aalto-yliopistolle, joka tuntuu olevan nyt rahapulassa tai joku muu, vaikka tässä tapauksessa syöpätutkimukseen. Ja että 100 miljoonaa vuodessa siis tällä mun idealla, että olisitte aika niin kuin tarkalla korvalla kuuntelemassa, että nyt on tullut guru paikalle, että sillä on niin kuin tosi kova idea, 100 miljoonaa vuodessa aikoo kerätä rahaa. Ja sitten mä olisin sanonut, että niin, se on viiksien kasvattelu, se mun idea. Niin kaikki niin kuin olisi hymähtänyt vielä enemmän kuin te nyt hymähditte, kun te tiesitte jotain jutun. Kukaan ei antaisi rahaa tälle ainakaan. Se nyt on ihan varma. Siis EU ei antaisi rahaa, TEKES ei antaisi rahaa, Aalto-yliopiston johtoryhmä. Kukaan firma ei antaisi rahaa. Siis naurettava idea viiksiä kasvattelemalla. Haloo. Että onko sinulla joku muu idea? Mutta se on fakta, että se on totta, se on globaali ilmiö, ja ne kerää enemmän rahaa kuin ne kerkeä käyttää itse tällä hetkellä. Se on aika hyvin tehty viiksiä kasvattelemalla. Ja nyt jos me analysoidaan, että miten nyt esimerkiksi se Movember on tehty, ja ensiksi katsotaan, miten sitä ei siis ole tehty, niin sitä ei ole tehty tämmöisellä suunnittelemalla kehittämisen menetelmästöllä, josta mä käytän tällaista kuvaa aika usein. Meillä on 2 akselia, siis aika-akseli, aika juoksee eteenpäin, sille ei voida mitään. Ja nyt tämä toinen akseli on niin kuin varmuusakseli, eli alhaalla on epävarma tilanne, ja me haluttaisiin olla tuolla yläreunassa, että me tiedetään, miten se asia toimii. Ja nyt, kun teille tulee joku idea, ja kelle tahansa tulee idea, niin tyypillistä on, että teitä pyydetään tekemään siitä suunnitelma. Se suunnitelman tekeminen on ikään kuin se pääasiallinen keino häivyttää sitä epävarmuutta sen idean ympäriltä.
Näinhän koko EU:n innovaatiojärjestelmä toimii, siis lähdetään Brysseliin hakemuksia, suunnitelmia. Me kilpaillaan siis suunnitelmilla, joissa pitää pystyä kertomaan aika tarkasti, mitä tullaan tekemään. Ja sitten ihmetellään, kun Euroopassa ei synny paljon uutta, kun eihän se synny, kun me tiedetään jo etukäteen, mitä me aiotaan siis kehittää, ja se ei silloin lähtökohtaisesti ole kovin uutta. Eli tehdään tässä ensimmäisessä vaiheessa suunnitelma, ja nyt täytyy tosissaan jokaisen myöntää, että vaan hyvin tehty suunnitelma tietysti menee läpi. Movember ei ikinä menisi tuosta läpi. Ja yhtä olennaista kuin on myöntää siis se, että vaan hyvin tehdyt suunnitelmat menee läpi, niin on ruveta miettimään, että no minkälaisista ideoista voi tehdä hyvän suunnitelman. Jos kerta tämä paradigma hyväksyy vaan hyvin tehtyjä suunnitelmia, niin silloin on aika olennaista miettiä, että no minkälaisista ideoista voi tehdä hyvän suunnitelman. Ja jos me sitä ruvetaan pähkäilemään, niin me huomataan, että me voidaan tehdä hyvän suunnitelman sellaisista asioista, jotka on tehty ennenkin. Et jos te olette tehneet 20 hammasharjaa teidän firmassa aikaisemmin, ja nyt on se 21. Oral-B jotain, niin tehän tiedätte myyntikanavat ja valmistusteknologiat ja asiakkaiden preferenssit. Me tiedetään, että asiakkaat tarvitsevat ylipäätään hammasharjoja, ne on ostanut niitä jo montakymmentä vuotta. Tehdään tarkka suunnitelma olemassa olevan tiedon pohjalta. Siis se tieto on olemassa, se on kerättävissä, se on tehtävissä se suunnitelma. Viedään tähän investointimuurille, jossa ihan keskeisiä kriteerejä on, sopiiko strategiaan ja assetteihin, joka siis lähtökohtaisesti karsii jo kaikki uudet ideat pois. Mutta nythän se sopii, kun te olette tekemässä pientä muutosta olemassa olevaan. Se on kaikki on jo ennestään viritetty sitä toimintaa varten. Sopii strategiaa, hyvä suunnitelma saa tehdä ja se menee tuosta kerralla kuntoon. Toinen luokka asioita, jotka voidaan suunnitella hyvin, on sellaista asiaa, jotka tiedetään ennalta, ei sen takia, että se olisi tehty joskus, vaan sen takia, että se toimii luonnontieteellisen logiikan mukaan. Mehän voidaan työpöydän ääressä suunnitella silta, se on geometriaa. Me voidaan laskea, mitkä ne voimat siinä on. Ne ei muutu siitä niin kuin tuonne luontoon mennessä, koska se kuvaa se meidän malli sen tilanteen riittävän tarkasti muutenkin. Laiva voidaan suunnitella, siis kaikki tällaiset luonnontieteelliseen logiikkaan perustuvat ilmiöt on helppo suunnitella. Mutta sitten tullaan tähän kohtaan, jota mä väitän, että suurin osa aluekehittämisestä on, jota suurin osa esimerkiksi nyt yhteiskunnan muuttamisesta, kuntatalouden asioista on, että pitäisi esimerkiksi saada ihmiset muuttamaan käyttäytymistä. Siis joko asiakkaiden tai henkilökunnan pitäisi alkaa käyttäytymään eri tavalla. Puhumattakaan, että niiden pitäisi siis innostua jostakin, esimerkiksi viiksien kasvattelusta. Niin miten ihmeessä sä voit niin kuin suunnitella sen tästä jostain vaikka mikkeliläisestä neukkarista käsin, että 2 miljoonaa ihmistä innostuu viiksien kasvattelusta? Sitä ei ole kukaan tehnyt aikaisemmin. Meillä ei ole sitä tietoa, mitä me tarvittaisiin sen ilmiön niin kuin päätöksentekoon. Ja nyt on vielä yksi kohta mutta tässä kuvassa. Tämä on tarkoituksella piirretty tuo ensimmäinen palkki tuossa alkamaan tuosta suurin piirtein puolesta välistä. Että jos te saatte jossain kahvihuoneessa idean, että viiksiä kannattaisi ruveta nyt kasvattelemaan, niin te tiedätte jo siinä kohtaa, kun se idea heitetään, että se investointimuuri on tulossa sieltä. Siellä on tulossa se johtoryhmä, joka arvioi niitä ideoita. Ja mä tiedän jo nyt lähtökohtaisesti, että mä en tiedä, että alkaako ihmiset kasvattelee viikseen. Mä vedän sen hihasta sen tiedon. Mulla ei ole sitä. Jolloin helposti tullaan siihen, että se sun suunnitelma ei tule olemaan hyvä, josta tulee se ajatus mieleen, no enpä lähde viemään tätä ideaa ylipäätään eteenpäin. Eli siis ne kaikkein epävarmimmat ideat, joissa itse asiassa on eniten sitä uudistamispotentiaalia, niitä me ei aleta oikeastaan edes miettimään tässä nykyisessä järjestelmässä tämän logiikan takia. No miten Movember on tehty, miten kaikki aidosti uudet ihmislogiikalla toimivat muutosprojektit menee? Mä väitän, että se projekti on enemmän tämän näköinen. Eli siis me lähdetään erittäin epävarmasta tilanteesta liikkeelle. Ei ole tiedossa joitain keskeisiä asioita. Esimerkiksi se ihmisten haluaminen tai muutoshalukkuus tai innokkuus. Sitä niin kuin innostuminen esimerkiksi lähtökohtaisesti on epävarma ilmiö. No miten me saataisiin se tarvittava tieto siihen päätöksentekoon? No meidän täytyy siis kokeilla sitä ilmiötä jotenkin. Ja näinhän Movemberkin tehtiin. Se oli aluksi vitsi. Ne sai se jossain kaljaillassa, että ruvetaan kasvattelemaan viiksiä, joo, näin tehdään. Ja päätettiin kuukauden päähän seuraavat bileet, jossa palkitaan hauskimmat viikset. Siis se oli alun perin vitsi, ne ei ollut varmoja edes itse, tykkääkö ne kasvatella viiksiä.
mutta kun se oli helppo kokeilla, se ei maksanut mitään, ne kokeili, ja ne kuukauden jälkeen huomasi, että tämä on hauskaa, tämä on seriously fun, tämä on niin hauskaa, että tämä pitäisi nyt jotenkin virallistaa. Eli siis energia alkoi lisääntymään niissä ihmisissä, jotka sitä kokeili. Ja sitten siinä lähipiirissä jollain naisella oli rintasyöpä, ja ne keksi, että voisiko viiksien kasvattelu, joka on aika näkyvä juttu, kytkeä syöpätietoisuuden lisäämiseen. Lähestyttiin syöpäjärjestöä ja vastaus oli, että ei. Me ollaan syöpäjärjestöä ja me ei voida mitenkään olla virallisesti tekemissä viiksien kasvattelun kanssa. Aika yllättävä, tai niin kuin helppo ymmärtää, että tämmöinen vastaus tuli. Mutta sitten kuitenkin sanoo, että jos te saatte rahaa kerättyä, niin kyllähän meille raha kelpaa. Ja he teki siis seuraavan kokeilun, johon kututtiin jo kavereiden kaveritkin, ja sai lahjoittaa rahaa 2 uutta elementtiä sen alkoinnostuksen niin kuin voimaannuttamana. Ja seurauksena siitä kokeilusta oli isoin yksittäinen rahalahjoitus Australian syöpäjärjestölle. Ja silloin vasta toi hyppäs, toi varmuus, niin kuin akselilla toi juttu niin kuin reilusti ylöspäin, kun ne tajus, että muutkin innostuu tästä kuin me. Tämä ei ole vitsi. Tällä saa ihan oikeasti kerättyä myös rahaa. Ja sitten tehtiin varmaan Sydneyn laajuinen kokeilu seuraavaksi ja Australian laajuinen kokeilu. Ja lopulta nämä kokeilut synnytti sen suunnitelman, mitä Movember on. Siis vasta ne kokeilut synnytti sen suunnitelman. Ne kokeilut synnytti sen tiedon, joka tarvittiin siihen suunnitelman tekemiseen. Ja olennaista tietysti oli, että ne ensimmäiset kokeilut eivät, kukaan ei kuollut, ei ole maksanut miljoonia, siis mitään riskejä ei ollut siinä kokeilussa. Ja mä oon monesti yrittänyt vääntää ihmisille rautalangasta, että mitä tämä kokeilemalla kehittäminen on, ja olen hyväksi käyttänyt omia lapsiani tässä esimerkissä. Mulla on 2 muksua, mä olen 8 vuotta joka päivä katsonut tämmöisenä niin kuin innovaatioammattilaisena, että miten lapset luo uutta, miten ne oppii uutta. Ja mun on pakko sanoa, että se kontrasti siihen, miten vaikkapa Aalto-yliopiston hallinto yrittää uutta luoda, on aika iso. Ensinnäkin meidän Eelis, en mä muista, että olisi ollut minkäännäköistä palaveria naapurin poikien kanssa, että onko se kävely hyvä idea vai ei. Siis mitään tämmöistä niin kuin kokousrumpaa ei ollut nähtävissä. Minkäännäköistä projektisuunnitelmaa itse asiassa ei kirjoitettu isille ja äidille. Tässä on kaikki lihakset ja luut, mitä mun jaloista löytyy. Se on muuten pirun monimutkainen ilmiö tuo kävely, jos se yritettäisiin oikeasti mallintaa niin kuin suunnittelun avulla. Ja jos näin olisi tehty, niin poikahan makaisi edelleen siellä sängyssä ja olisi aika vanha, kun se sanoisi, että nyt mulla on isi täydellinen suunnitelma. Kävely sopii perheen strategiaan. Saanko tehdä pilotin? Ja se pilotti olisi varmaan tehty sillä, että joku 10-vuotis synttäreillä. Sitten kun kaikki on katsomassa, pantaisi poika siihen pöydän päälle. Et nyt meillä on täydellinen suunnitelma, saa tehdä, ja tietenkin se kaatuisi. Nehän on sanoja Herra nähköön siinä paperilla. Eihän sanat paperilla auta kävelemään. Se käveleminen on siis eri domeeni, se on toimimisen domeenissa, ja nämä on käsitteiden domeenissa nämä sanat. Ja jokainen tuosta esimerkiksi tietenkin ymmärtää, että se, miten Eelis oppi kävelemään, on tietysti se, että mitä nopeammin se alkoi kokeilemaan sitä kävelemistä, mitä useammin se kaatuili, se nopeammin se tietenkin oppi kävelemään. Ja nyt se olennainen kohta on tässä, että se ei todellakaan harjoitellut sitä kävelyä pöydän päällä, vuoren rinteellä eikä merenrannassa, vaan siis pehmeän olohuoneen maton päällä. Kun siinä kaatuu, ei tapahdu mitään pahaa kellekään. Eli mitä useammin ja nopeammin se kaatuu, mitä useammin ja nopeammin se teidän aluekehitysyritys tekee pieniä kokeiluja, niissä epäonnistuen, mutta niistä oppien, sen nopeammin te saatte sen uuden toimintatavan tietenkin toimimaan siellä. Mä oon joskus käyttänyt sellaista esimerkkiä myös, että meillä on hirvittävän paljon tässä maassa sellaista niin kutsuttua kehitystoimintaa, joka on vähän niin kuin uimakoulu, joka ei mene veteen. Että me siinä altaan ympärillä niin kuin luetaan kirjoja ja tehdään PowerPointteja jollekin johdolle, ja ei kokeilla sitä itse uimista. Että tavallaan tehän voitte lukea kirjan uimisesta, jos ette vielä osaa uida, että tiedätte, miten uidaan. No hypätkää mereen ja katsotaan, osaatteko sitten uida.
Jokainen tajuaa, että se on täysin eri asia saada niiden oikeiden asiakkaiden kanssa siinä oikeassa kontekstissa se ilmiö oikeasti toimimaan, verrattuna, että me pystytään kuvaamaan se sanoilla se ilmiö. Se toiminta on siis täysin eri asia kuin se itse niin kuin asian jotenkin suunnittelu ja kuvaaminen. Ja erityisesti meidän pitäisi nyt olla herkkänä siinä, että ollaanko me suunnittelemassa sellaisia asioita, jotka tiedetään ennalta, joko sen takia, että se on tehty jossain, tai että se toimii luonnontieteellisellä logiikalla, vai ollaanko tässä tekemässä nyt jotain aidosti uutta, joka nyt vaan pitäisi yksinkertaisesti päästä jotenkin kokemaan ja kokeilemaan, ennen kuin sitä voisi ymmärtää sitä ilmiö paremmin. Kerron vielä anti-esimerkin. Joskus 5, 6, 7 vuotta sitten SM-liigan kanssa tehtiin yhteistyötä, ja ne pyysivät meitä, että etsikää uutta arvoa niin kuin tästä jääkiekkoliigasta. Me esitettiin paljon ideoita, yksi jäi minulle erityisesti mieleen. Me huomattiin, että sillä alalla on sellainen konventio, että kaikki matsit loppuu samaan aikaan, niin kuin hyvistä syistä johtuen, mutta ennen kaikkea olennaista, että kaikki ihmiset lähtee siitä hallista heti, kun matsi päättyy. Siis 5 minuuttia matsin päättymisen jälkeen hallissa ei ole ketään. Jotkut lähtee jo ennen, että pääsee niin kuin ruuhkista pois. Eli siis Suomen mittapuussa 2,3 miljoonaa lompakkoa kävelee sieltä hallista ulos heti, kun tapahtuma päättyy. Ja sitten me ehdotettiin tietysti liigalle, että olisiko nyt mitään järkeä kokeilla, että jos ne ihmiset jäisikin sinne halliin sen matsin jälkeen ja juomaan vaikka olutta tai tekemään ihan mitä tahansa. Siis jos jokainen antaisi vaikka 5 euroa, niin se olisi kuitenkin jo 10 miljoonaa rahaa, joka on siis enemmän kuin Bluesin ja HIFKin ja Kärppien budjetit yhteensä siis. Ja sitten vastaus oli, että no niin, sitä on kerran Turussa kokeiltu, ei ole hyvä idea. Ja nyt siis olennaista on ymmärtää tässä, että se miten he olivat lähteneet nyt ratkaisemaan sitä ilmiöä, oli siis tämä prosessi. He olivat suunnitelleet siellä Turussa ison tapahtuman, siinä oli kututtu kaikki mahdolliset toimijat paikalle. Kaikki panokset, henkiset ja fyysiset ja rahalliset, oli pantu siihen samaan koriin. Ja sitten kun ihmiset ei sillä kertaa jääneet, niin todettiin, niin kun, että Suomessa kukaan ei 9 halua jäädä samanhenkisten ihmisten kanssa viettämään aikaa. Mutta se on aika niin kun rohkea johtopäätös siitä yhdestä kokeilusta. Ja näinhän usein käy, kun me ladataan niihin ensimmäisiin kokeiluihin liikaa panoksia, niin sitten kun se ei tietenkään toimi se uusi asia, se vaatisi, että ihmiset alkaisi käyttäytymään eri tavalla, niin kuin tämä lätkäesimerkki. Siis se on aikamoinen muutos sun käyttäytymiseen, kun sä oot 10 vuotta käynyt matseessa ja sä lähet heti siitä pelistä, että nyt yhtäkkiä sä jäisitkin sinne peliin jälkeen. Että se vaatisi niin kuin opettelua. Niin se ei tietenkään onnistu ensimmäisellä kerralla, ja sitten kun siihen on pantu ne kaikki panokset, niin sitten se tapetaan se henkilö suorastaan, joka on ehdottanut sitä, ja se pannaan mappi ööhön se kokeilu, ja siitä kukaan puhuu, me ei opita siitä niin kuin mitään. Se, miten me oltaisiin tehty se, on tietenkin tämä malli. Että tänä iltana järjestetään joku jääkiekkoottelu jossain hallissa, kokeillaan siinä hallissa jollain pienellä katsomon osalla jotain ideaa, vaikka treffit pimeässä pelaajien pukkarissa, löytyykö yhtään halukasta. Ja jos sinne nyt jäisi vaikka 5 ihmistä, niin sitten harjoitellaan niiden 5 ihmisen kanssa, että miten se saadaan se idea edes toimimaan niille ihmisille. Ja samalla kerrotaan, että mikä tässä ei toimi. Ja sitten kokeillaan seuraavan kerran, ja seuraavan kerran pieniä, halpoja, nopeita kokeiluja. Ja mä väitän, että kohta näistä kokeiluista olisi syntynyt se suunnitelma, miten ihmiset jäisi sinne halliin sen matsin jälkeen. Mutta eihän me päästy edes tekemään sitä, kun kerran oli Turussa tehty, niin sehän on niin kuin todettu ympäri Suomen, että se on huono idea. Ja tämmöiseen kuvaan mä haluaisin jättää teidän niin kuin, tonne aivoihin. Et ajatelkaa, että teillä on tässä siis kamera. Ja nyt siinä kamerassa on semmoinen ominaisuus, että kun teillä on joku aluekehittämishanke tai mikä tahansa hanke alussa, niin sen kameran saa panna päälle vain silloin, kun te olette oikeasti hakemassa siltä asiakkaalta niin kuin palautetta. Eli te toimitte siinä asiakkaan kontekstissa sille asiakkaalle, kelle te olette kehittämässä sitä asiaa. Vaan silloin, kun te olette sieltä hakemassa palautetta, silloin kamera saa olla päällä. Ja nyt katsotaan sitten, kun teillä on ollut se kehityshanke, että paljon se kamera on ollut päällä sen hankkeen aikana.
ja kuinka usein, kuinka nopeasti se oli päällä. Ja nyt mun rooli tässä kuviossa on se, että se kamera olisi paljon nopeammin päällä ja paljon useammin päällä kuin mitä se tällä hetkellä on. Mä oon nimittäin joskus kommentoinut sellaisia hankkeita, joissa on niin kuin helsinkiläisestä neukkarista käsiin yritetty ratkaista jotain Pohjois-Karjalan vanhusten aktivointia. Käy siis mitenkään toimimatta siellä vanhusten luona siellä Pohjois-Karjalassa. Niin voin sanoa, että sellaisen hankkeen onnistumistodennäköisyys on aika lähellä nollaa. Et me on kehitetty valtavan hienosti sitä neukkaria siellä Helsingissä, mutta ei sitä vanhusten aktivoimista siellä varsinaisessa ympäristössä. Et yksi näitä lentäviä lauseita on, että neukkari on maailman paras paikka kehittää neukkareita. Jos te haluatte kehittää jotain muuta kuin sitä neukkaria, menkää sinne, missä se ilmiö tapahtuu. Eli mahdollisimman usein se palaute sieltä asiakkaalta, silloin me todennäköisemmin tehdään siis jotain oikeaa asiaa, kuin että mitä me vaan itse ajatellaan siellä meidän neukkarista käsin. Ja nyt oikeastaan lopputarina, jos tämä on ymmärretty, mitä tähän mennessä on sanottu, niin lopputarina oikeastaan sitä, että meillä on kahdenlaisia ilmiöitä tässä maailmassa. Niitä, jotka on helppo kokeilla, no ne pitää kokeilla tietysti joka tapauksessa, mutta mitä jos se juttu on vaikea kokeilla? Meillä on sellaisiakin asioita tässä maailmassa, jotka on tosi kalliita, monimutkaisia, hankalia kokeilla. Mitä sellaisten ilmiöiden kohdalla tehdään? Ja vastaus on, että sellaisten asioiden kohdalla erityisesti meidän pitää ideoida sitä itse kokeilua, että me keksitään se halpa, helppo tapa kokeilla. Ja tässä on nyt tämä meidän ihan vanhin esimerkki vuodelta 2008 muistaakseni. Trafi pyysi meitä ratkaisemaan, miten nuoret ihmiset käyttäisi siis pyöräilykypärää. Ja sehän ei ratkea siis neukkarista käsin. Me voidaan tehdä miljoona PowerPointia, Wordia ja Exceliä, ja ne ei edelleenkään käytä niitä pyöräilykypäriä. Mutta sillä se voisi ruveta ratkeamaan, että me mennään sinne kontekstiin, missä nuoret liikkuu, sieltä alkaa käydä ilmi niitä ongelmia, mikä niillä on niissä kypärissä. Esimerkiksi tytöillä on se ongelma, että hiukset menee huonoksi. Ja jos te olette kukaan teistä käynyt yläasteen pihalla vaikka 5 minuuttia siellä välitunnilla, niin te huomaatte, että tytöillä ei ole mitään ongelmia moottoripyöräkypärien kanssa, mutta se on polkupyöräkypärässä se ongelma. Siis tällaisia käy ilmi siellä oikeassa kontekstissa, jotka ei ikinä tulisi ilmi siellä helsinkiläisessä neukkarissa siis. Me keskiäkäiset keskenämme siellä. No sitten jos mennään tuohon viimeisen kuvaan, joka on kaikkein olennaisin, näette, toi tyyppi itse ottaa tuossa valokuvan peiliä vasten. Yksi meidän tutkijoista keksi tuon idean ihan siinä projektin alussa, että hän siis printtaili tuommoisia reaalikokoisia pyöräilykypärän kuvia ja kävi laittelemaan niitä koulujen vessojen peileihin. Aina kun muksut meni vessaan, ne pystyi heti siinä peilin ääressä kokeilemaan, että jaha, mikälainen kypärä olisi hyvä. Siinä oli joku 3-4 niitä aina rivissä ja sitten oli semmoinen kyselykaavake. Ja toi on nyt meidän ajattelussa ehkä se kaikkein olennaisin kohta. Eli tuossa oli käytetty luovuutta ja innovatiivisuutta, keksitty siis halpa tapa päästä niiden nuorten pään sisään. Siis se on kokeilemisen idea. Et meidän pitää paitsi keksiä näitä alkuideoita, uusi kuntarakenne tai keskitetty potilastietojärjestelmä, mutta meidän ennen kaikkea pitäisi keksiä niitä kokeilemisen ideoita. Meidän pitää ideoida niitä kokeilua, että me löydetään 100 000 kokeilun sijaan, siis 1 000 euron kokeilemisen idea. Jos me päästään tonnilla kokeilemaan, niin me voidaan 100 kertaa kokeilla sitä sen alkuperäisen kokeilun hinnalla ja oppii 100 kertaa siitä ilmiöstä, ennen kuin on käytetty yhtä paljon rahaa kuin se alkuperäinen kokeiluidea oli. Niin totta kai meidän kannattaisi vaikka 2 tuntia siinä projektissa nyt hetken miettiä, että keksittäisikö me halvempi tapa kokeilla tätä kuin mitä tämä nyt on. Se on aika hyvin käytettyä aikaa, jos saa suoraan sanoa. Mutta yleensä me ei siis ideoida sitä itse kokeilua, vaan ideoidaan niitä ideoita, niin kuin alkuideoita ja toteuttamisen ideoita. Ja me kuvitellaan, että me pystytään niin kuin ne toteuttamisen ideatkin suunnittelemaan siinä niin kuin pöydän ääressä. Ja nyt mä väitän, että tämä kokeilemisen paradigma, ehkä paras anti on se, että paitsi että päästään liikkeelle ylipäätään niin kuin vähän ehkä erilaisempikin ideoiden kanssa, niin ennen kaikkea riskit pienenee, että tehdään jotain ihan väärää asiaa, koska me päästään kokeilemaan sitä niin paljon halvemmalla, jos me ideoidaan niitä kokeiluja, saadaan se palaute, ja sitten sen paremman tiedon pohjalta pystytään tekemään taas isompi päätös.
Eli saadaan ne parhaat toteuttamisen ideat syntymään, koska me on liikuttu jo siinä oikeassa kontekstissa. Me niin kuin tajutaan, miten ne nuoret käyttäytyy tai miten ne vanhukset käyttäytyy tai jotkut työttömät, mikä milloinkin. Ja näissä kokeiluissa nyt ehkä semmoista, tämä ei ole sinänsä mitään niin kuin tiedettä mun mielestä. Ehkä jossain niin kuin semmoisissa isommissa otoksissa voi niin kuin tilastotieteellä olla aika iso merkitys. Mutta tässä on aina se elementti, niin kuin se luovuuden käyttöelementti, että meidän pitää keksiä niin kuin itse se halvin tapa kokeilla. Sitten miten se palaute kerätään, niin siinä kannattaa olla tietysti hyvin systemaattinen ja niin päin pois. Mutta siinä on aina se luovuuselementti, että kuka keksii sen halvimman tavan kokeilla saada se palaute. Mutta siinä me voidaan niin kuin ehkä olla samaa mieltä, että meidän kannattaa olla aika niin kuin tarkkona, että mitä asioita nyt ensiksi kokeillaan. Ja tietysti kannattaa ne kriittisimmät asiat kokeilla ensiksi, eikä niitä vähäpätöisimpiä asioita. Ja yleensä ne kriittisimmät on jompikumpi noista, että mistä tässä on ylipäätään kysymys tässä ilmiössä. Siitä pitäisi päästä selville, jos on aidosti uusi juttu. Meillä voi olla ihan harhainen käsitys siitä, että mikä se varsinainen ongelma tässä on. Ja sitten yleensä, kun ollaan tekemässä jotain aidosti uutta ihmislogiikalla toimivaa juttua, niin kuin esimerkiksi viiksien kasvattelu tai joku muu, niin haluaako se asiakas oikeasti sitä? Niin se pitää saada siis selville. Ja tuossa nyt vain yksi tämmöinen kuva, että jos me haluttaisiin tuonne joku talo tuohon rannalle, niin mehän voitaisiin piirtää se tuohon hiekkaan. Ja niin kuin mehän koetaan se nyt, että miltä se näyttäisi tuo talo tuossa. Ilman, että täytyy tehdä minkäännäköisiä oikeita rakennusjuttuja vielä. Todennäköisesti tuosta me pystyttäisiin tekemään jo parempia päätöksiä kuin pelkästään niin kuin jonkun paperisuunnittelun avulla. Ja toikaan ei varmaan maksaisi tuo kokeilu itsessään juurikaan mitään, mutta silti me oltaisiin jo paljon pidemmällä niin kuin kokemassa sitä ilmiöä. Ja tuo Zappos nyt on semmoinen esimerkki, jota mä nyt olen kertonut tässä jo iät ja ajat. Eli kaveri sai 1999 mieleen, että nettikenkäkauppa pitäisi perustaa. Kun ihmiset osti jo kirjoja ja CD-tä, niin sitten hän ajatteli, että kyllä ne voisi ostaa kenkiäkin. Hän väitti siis, että ihmiset voisi ostaa kenkiä. Ja nyt yleinen ajatus olisi tietysti, että tehdään liiketoimintasuunnitelma ja yritetään saada joku rahoitus sille. Ja niin kuin joku hienosti sanoi, liiketoimintasuunnitelma on aika tarkka kuvaus siitä, mitä ei ainakaan tule tapahtumaan, jos se on aidosti uusi juttu. Tietysti kannattaa miettiä asioita etukäteen, mutta se, itse se suunnitelma, sitähän voi käyttää henkilökohtaisen hygienian, koska ei se niin tule tapahtumaan kuitenkaan. Mutta tämä kaveri rupesi miettimään nyt sitä kaikkein olennaisinta kysymystä, miten mä saisin selville, haluaako ihmiset nettikenkäkaupan ilman, että mulla olisi se nettikenkäkauppa. Miten mä saisin selville, haluaako ihmiset nettikenkäkaupan ilman, että mulla on se. Ja hän siis ideoi ja keksi tämmöisen kokeilemisen idean, lähestyi oman kylänsä kenkäkauppiaita, kivijalkamyymälöitä siis, ja sanoi, että saanko kuvata teidän liikkeen kengät. Mä laitan ne kuvat tuonne nettiin, ihmiset tietää, minkälaisia kenkiä teillä on. No, jos sulla on aikaa, niin kuvaa vaan. Hän kuvasi, laittoi ne kuvat ja hinnat nettiin ja rupesi testaamaan, että haluaisiko joku ostaa pelkän kuvan ja hinnan perusteella. Siihen asti hän väitti, että joku haluaisi. Ja sitten joku lopulta halusi, ja se mitä hän teki, hän kävi ostamassa itse sen kengän sieltä liikkeestä. Hän tiesi, missä ne kengät on, koska hän oli itse ottanut ne kuvat. Itse osti sen kengän ja itse manuaalisesti vei sen sinne asiakkaalle. Hänellä ei siis ollut mitään logistiikkaa, ei IT-järjestelmiä, ei varastoja, ei edes niitä kenkiä. Mutta hän halusi kokeilla, haluaako ihmiset ostaa. Ja kun halusi, hän palveli niitä ensimmäisiä ihan itse manuaalisesti, paitsi että hänellä ei ollut mitään siitä syystä. Mutta ennen kaikkea siitä syystä hän halusi olla paikalla kokemassa itsekin, mitä tapahtuu, kun se paketti saapuu sinne, se kenkäpaketti ensimmäisen kerran. Mitä se asiakas alkaa tekemään siinä? Sehän ei ratkea neukkarista käsin, vaan se ratkee siellä kontekstissa. Ja siinä hän oppi ne kaikki keskeiset toteuttamisen ideat, eli siis ilmaiset kotiinkuljetukset, vuoden palautusoikeus, jos Zappokselta ostaa karkauspäivänä kengät, on 4 vuoden palautusoikeus. Ja siis kaikki tämmöisiä niin kuin nerokkaita toteuttamisen ideoita, jotka poistaa kaiken sen riskin siitä ostamisesta, koska tämä tuote on semmoinen, joka pitää pystyä sovittamaan. Se on erilainen, se fundamentisesti erilainen tuote kuin kirjan ostaminen. Eli hän ei voinut nojata siihen, miten nykyisiä tuotteita ostetaan, koska tämä on erilainen tämä tuote kuin ne muut. Ja hän oppi sen jutun niissä kokeiluissa, ja sitten hän vasta perusti sen saitin ikään kuin skaala sen, minkä hän oli jo oppinut siihen mennessä. Siis hän ei arvannut, vaan hän tiesi, minkälaisen nettikenkäkaupan ihmiset haluaa. Aika erilainen tapa kehittää kuin niin kuin ehkä muuten tällä hetkellä tehdään.
Ja sitten jos asiakas haluaa, on pystytty todentamaan, jolla on kokeillut, että näin on, näillä reunaehdoilla asiakkaat sen haluaisi, pystytäänkö me sitten toteuttaa sellainen. Sitten pitää tehdä kokeilu siihen ja sitten ehkä vasta sitä tehokkuudesta sitten viime kädessä. Mutta ei ruveta noita kahta ensimmäistä miettiä ensimmäiseksi, joka olisi siis se, että me ruvetaan miettimään Movemberin kohdalla kolmannen ja neljännen vuoden katteita ja liikevaihtoja, vaikka kukaan ei ole kasvatellut vielä viiksiä siis. Mutta tällaistähän me nykyään hirveästi tehdään. Me suunnitellaan ihan valtavasti sellaisia asioita, joista mikään näköistä haisua edes, tuleeko näin tapahtumaan, joka on niin kuin ihan hölmöä ajankäyttöä. Jokainen ymmärtää noiden esimerkkien pohjalta, että meidän varmaan pitäisi nyt tässä uudessa paradigmassa osata suhtautua näihin niin kutsuttuihin virheisiin ehkä vähän eri tavalla. Ja ehkä mä nyt voisin tuon Kallein Kupru-kilpailun kertoa, joka on siis tuolla tiimiakatemiassa Jyväskylässä. Joka vuosi ylpeänä kerrotaan kalleimmat virheet, mitä on tehty. Se, kuka on tehnyt kalleimman, se palkitaan. Ettei seuraavana vuonna tehdä samoja virheitä uudestaan siis. Et me niin kuin tavallaan tajuttu se, että se on oppimisen väline. Ja tietysti emme nyt toivota, että ihmiset tekee kalliita virheitä, mutta ei ainakaan toivota, että ne tekee uudestaan sen saman kalliin virheen. Sen takia ne poistetaan tässä kilpailussa ne kalliit virheet heti kerralla. Et meidän täytyisi niin kuin osata kertoa ihmisille myös ne asiat, jotka ei ole toiminut, koska niistä me voidaan oppia todennäköisesti enemmän kuin niistä, mitkä on tehty vain jonkun säännön mukaan oikein. Ja nyt ehkä tämmöinen yksi selvennys vielä on siis tämä sanasto, minkä mä toivoisin ehkä jollain tavalla leviävän, että siis kokeilu on asia, jonka oletetaan vielä epäonnistuvan. Ja pilotti-sanastoa käytettäisiin sitten, kun me oletetaan, että se asia jo toimii. Jos te mietitte sitä Turku-esimerkkiä, niin hehän oli niin kuin pilotointimoodissa heti. Heti kun ne oli saanut sen idean, ne alkoi rakentamaan pilottia, eli siis semmoista tapahtumaa, joka kaikilta osin toimisi heti ensimmäisellä kerralla. Ja perseelleen hän se meni tietenkin. Se olisi ollut epätodennäköistä, että se olisi onnistunut se ensimmäinen, kun se vaati niin ison muutoksen ihmisten käyttäytymisessä. Jos he olisi lähtenyt tällä kokeilumentaliteetillä, että tämä ei varmasti onnistu tämä ensimmäinen, mutta me opitaan siitä jotain, niin ne olisi tehnyt paljon pienemmän kokeilun, paljon nopeamman kokeilun, sitoutunut useampaan kokeiluun, erilaiseen ideaan ja luottanut siihen, että ne kokeilut lopulta synnyttää sen pilotin, siis sen ajatuksen ja toimintatavan, joka jo sitten todistettavasti toimii. Ja nyt se pahin sudenkuoppa, mitä näissä uuden kehittämisessä oikeastaan voidaan tehdä, on just tämä kohta, että te menette heti siihen pilotointimoodiin. Jos vielä sanoisi toisella tavalla, kokeilemalla siis kehitetään ja pilotoimalla jo toteutetaan. Ja nyt teiltä jää helposti se koko kehittäminen siis tekemättä, jos te menette heti siihen pilotointimoodiin. Tuossa on tuommoinen peruskatsaus nyt siitä, miten me ajatellaan, että tämä kokeilemalla kehittäminen on. Siitä voisi kertoa hirveän paljon enemmän esimerkkejä ja työkaluja ja kaikkea sellaista, mutta tuossa on nyt kuitenkin ne perusperiaatteet. Sitten jos vielä ajatellaan, että miten se voitaisiin tehdä niin kuin Suomen mittakaavassa mahdollisimman hyvin, niin silloin meidän kannattaisi varmaan niin kuin ruveta rakentamaan tällaista koneistoa. Että jotkut alueet olisivat erityisen hyviä jonkun asian kokeilussa. Ehkä muistatte, itse asiassa mä en tiedä, onko se vieläkin siellä pystyssä, mutta Otaniemessä oli tämmöinen KCL:n pilottitehdas. Itse asiassa se oli kokeilutehdas meidän sanastossa. Eli paperiteollisuudessa aikanaan tajuttiin, että on erittäin kallista ja hölmöä ajaa paperitehdas alas jonkun uuden idean takia, ja sitten ajaa se ylös ja huomata, että ei hitto, se ei toiminut, ei kun taas ajetaan alas. Ja niin kuin kuluu kymmeniä miljoonia rahaa, ei ole järkeä kokeilla sillä toimivalla paperitehtaalla niitä uusia ideoita. Tehdäänpä investointi meidän kokeilukyvykkyyteen, siis oppimisnopeuteen, ja perustetaan tämmöinen kokeilutehdas, että sitä prosessia itsessään voidaan kokeilla jossain turvallisesti ennen kuin se siirretään johonkin. Ja nyt mä tiedän, että jollain alueella on tehty tällaisia investointeja, jossa pystytään niin kuin vähän helpommin jonkun toimialan asioita kokeilemaan, niin meidän tietenkin kannattaisi linkittää nämä tämmöiset living labit ja pilottitehtaat ja alueet, joissa on jotain erityistä niin kuin kynnystä madaltavaa niin kuin osaamista, niin semmoiseksi, että
että meillä olisi koneisto, että kun teistä kuka tahansa saa idean, teidän yritys, asiakasyritys saa idean, että tämmöistä pitäisi päästä nyt jossain kokeilemaan, niin te tietäisitte, missä päin Suomeen semmoinen idea on mahdollisimman nopea kokeilla. Tämmöinen olisi kyllä hyvin, hyvin viehättävää. Ja mä kerron nyt lyhyesti tästä Mikkelistä ennen kuin te pääsette itse ääneen ja ennen kuin otetaan tämä keskustelu käyntiin näistä kärkihankkeista. Niin meillä on Mikkelin kanssa nyt menossa semmoinen, heillä on hieno slogan, prosentti Suomesta. Että Mikkeli on prosentti Suomesta, koska noin prosentti suomalaista asuu Mikkelissä. Ja täällä on kaikki asiat. Ja me kokeillaan täällä nyt ensimmäisenä sitä innokoulua. Siis että kaikilla oppiasteilla jotenkin se innovaatiojuttu olisi mukana. Ja meillä on ala-asteelaiset nyt täällä kehitelleet niin kuin liikeideoita. Jos minulla olisi aikaa, voisin näyttää aika lumoavan videon suorastaan. Siis kuudesluokkalaiset muksut 8 tunnissa teki siis todella hienon videon heidän liikeideastaan. Se voisi näyttää Ylen niin kuin kanavilla ihan hyvin. Vanhemmissa tasoissa sitten esimerkiksi tämmöinen TET 2.0 on yksi ajatus, mitä on myös Helsingin päässä kokeiltu. Eli kun työelämään tutustutaan, sehän on nykyään sitä, että sä meet jotain mappeja hyllyttämään sinne, kun ei kukaan kerkeä oikein ohjata. Ja meidän idea on, että nämä opiskelijat ei ainoastaan tutustu, mitä työelämässä on, vaan ne yrittää sen viikon aikana luoda siellä jotain uutta siis. Ne on tämmöinen mini-innovaatioprojekti sen viikon aikana. Näistä palasista kasaamalla ala-aste, yläaste, lukio, ammattikorkeakoulut, yliopistot, niin kun rakennetaan semmoinen paketti, että tämmöisiä asioita voisi niin kun kouluelämässä kokeilla. Ja ehkä yksi tavoite voisi olla, että jos Suomessa haluttaisiin jotain koulutukseen liittyvää kokeilla, niin se voisi Mikkelissä tehdä helpommin kuin jossain muualla, kun täällä niitä asioita on jo kokeiltu ja tänne on tehty semmoisia investointeja. Mä voisin nyt näyttää yhden kuvan tästä hallituksen kärkihankejutusta, ja sä voisit tulla nyt vähän mua auttamaan. Joo. Kiitos. Tämä on hyvä esimerkki siinä mielessä, että kun kuuntelin Anssin puheenvuoroa, niin näinhän me ollaan yritetty tehdä nyt sitten tuolla valtioneuvoston kansliassa. Valtioneuvoston kanslian ydintehtävät eivät todellakaan, ne kuuluu enemmän ehkä siihen neukkarin suunnittelun tekemiseen kuin kokeilujen tekemiseen. Mutta sitten meille viime vuonna oli tullut pitkään sellaisia viestejä, että pitäisi julkinen sektori ja valtiohallintokin kaipaisi ehkä enemmän kokeilemalla tekemistä sen sijaan, että aina suunnitellaan kaikki valmiiksi. Tehdään hirveän pitkiä suunnitelmia, jotka sitten toteutuu tai ei toteudu, tulee uusi hallitus, suunnitelmat vaihtuu. Ja silloin tehtiin siihen selvitys, mikä on tietysti hyvin tyypillistä valtiosektorilla, selvitys siitä, että miten tämmöinen kokeilutoiminto voisi organisoida. Ja tehtiin se yhdessä Demos Helsingin ja Aalto-yliopiston kanssa, ja siellä oli opiskelijat meitä sparraamassa. Opiskelijat teki meille ideoiratkaisuja, joita sitten voisi käytännössä toteuttaa. Eli tämä ajatus siitä, mitä sanot, että ikään kuin tehdään, eikä vain suunnitella, lähdetään kokeilemaan tekemällä. Ja tämän selvityksen pohjalta sitten tehtiin ehdotus, joka sitten päätyi tuonne hallitusohjelmaan, niin hallitusohjelmassa on tosiaan se vaatimaton kirjaus, että otetaan käyttöön kokeilukulttuuri, joka niin kuin sillä lailla nousee tukka pystyy, kun se kuulee, että miten sellainen otetaan käyttöön kuin mikä tahansa kulttuurin käyttöönotto tai kulttuurin muuttaminen tai kulttuurin vaikuttaminen on varmaan enemmänkin sukupolvien asia kuin yhden hallitusohjelman asia. No, me lähdettiin miettimään sitä sitten niin, että meidän pitäisi ehkä miettiäkin niin, että kun niitä kokeiluja tehdään, niin onko jotain sellaista, mitä valtioneuvoston kanslia voi tehdä ikään kuin tukeakseen niitä. Ja meillä on nyt, tässä on tämä konsepti, Anssi nosti tässä tämän kuvan esille. Mä en tätä käy yksityiskohtaisesti tietysti nyt läpi, mutta tässä on ajatuksena se, että meidän tehtävä voi olla kolminainen. Meidän on tarkoitus varmistaa, auttaa ja kannustaa. Varmistaa niitä. Meillä on hallitusohjelmassa 5 sellaista niin sanottua strategista kokeilua, jotka liittyy esimerkiksi perustuloon, liittyy aika tämmöisiin isoihin poliittisiin yhteiskunnallisia, todella yhteiskunnallisesti paljon asioita muuttaviin kokeiluihin. Niistä tulee varmistaa, että ne toteutuu kärkihankkeen suunnitelman hallitusohjelman mukaisesti. Sitten toinen tämä auttaa. Ehkä tämä Mikkeli-keissi näkisin, että se voisi olla tätä kokeilukeskittymä. On keskittymiä, on jo alueita, on jo alustoja eri puolilla Suomea, joissa tapahtuu tosi paljon kokeilemista. Onko niin, että niitä voitaisiin auttaa? Esimerkiksi jos tunnistetaan, että on normi, on sääntöjä, on sääntelyä, joka estää sitä, että järkevästi saadaan asioita tehtyä.
On hyvä, että on joku taho, ja me ollaan nyt pienimuotoisesti lähdetty tätä toteuttamaan sille, että meidän kokeileva suomi.fi-sivujen kautta voi ilmiantaa tämmöisiä esteitä, ja voi myöskin ilmiantaa semmoisia hyviä kokeiluja, joista haluaa jakaa tietoa. Näistä tulee tietty lisää tietoa tässä sitten matkan varrella. Sitten on tämä aluskasvillisuus, jota nimenomaan muun muassa näinä päivinä, kun tässäkin ollaan keskusteltu niin, ja kuullut näitä esimerkkejä, niin tätä tapahtuu täällä jatkuvasti, ja tuolla Temiltä tuli taannoin se kokeilevan kehittämisen raportti, ja mä tykästyin siihen kovasti, ja tykästyin erityisesti siitä, kun siinä oli siitä, että muutokset eivät lähde liikkeelle kertomalla, vaan tekemällä, ja paljonhan me kerrotaan, ja me kuullaan, ja jaetaan tietoa siitä, että mikä toimii, ja mitä ollaan kokeiltu, mutta käytännössä pitää lähteä vaan tekemään. Oikeastaan tärkein asia, tuossa on nuo strategiset hankkeet, mutta en ehkä sano niistä enemmän. Mä sanon tuosta meidän kotisivusta ja sanon siitä, että tärkein asia, mitä me ollaan oikeastaan tehty valtioneuvoston kansliassa toistaiseksi, tietty me tuetaan ministeri Vehviläistä, joka on tästä aiheesta vastuussa kärkihankkeen osalta kaikin tavoin, ja hallitusta ja meidän kollegoja eri ministeriöissä. Mutta ehkä isoin juttu, mikä me ollaan saatu aikaan, on se, että meillä on menossa rekrytointi, jossa me rekrytoidaan sekä projektipäällikkö tähän kokeilutoimintoon, mutta tärkeämpää, me rekrytoidaan 2 kokeilijaa, jotka rekrytoidaan 50% panoksella. Eli tämä on varmaan, veikkaisin, että valtioneuvoston kansliassa ensimmäinen kerta, kun tehdään tällainen toimintamalli, että sinne rekrytoidaan ihminen, joka tulee jostain muualta, ehkä yrityksestä, ehkä järjestöstä, ehkä muusta ministeriöstä, ehkä kunnasta, mistä sitten tuleekin, mutta että hän voi pysyä siellä ja hän tekee vain puolet ajasta sitä meidän duunia, joka tarkoittaa, että me saadaan jatkuvasti myöskin sitä muutosta tehdään, sitä kokeilua tehdään siellä samaan aikaan, kun tietoa välittyy sitten tänne ikään kuin strategiselle tasolle ja päätöksenteon tasolle. Se voi vaikuttaa pieneltä asialta, mutta voin sanoa, että niin kuin henkilöstöhallinnon ja valtionhallinnon rekrytointien näkökulmasta se on aika isokin juttu. Tuossa on ilmoitus siitä ja toivon, että käytte tuolla meidän sivuilla katsomassa. Sinne me pyritään tuomaan nyt sitten myöskin tietoa siitä ja esimerkkejä siitä, että miten näitä käytännössä tehtyjä juttuja, mikä niissä toimii, mikä ei toimi, mitä ollaan tunnistettu, että pitäisi muuttaa, kuka voisi lähteä niitä muuttamaan. Ja tämä on niin kuin vähän sellaista umpihankkeen hiihtämistä tässä vaiheessa, mutta minun mielestä niin kuin Anssikin tuota kuvasi, että meidän täytyy niin kuin uskaltaa avata tavallaan se, ne mahdollisuudet, mitä meillä on käytettävissä, ja me ei voida lähteä sillä periaatteella. Aika usein, kun virkamiehenä tekee työtä, niin se lähtökohta on, ja on kuullut tämmöisiä. Meillä oli taannoin tuossa tosi hyvä työpaja, Finsight-ennakointityöpaja tuo Finlandia-talolla, jossa osa tästäkin porukasta oli mukana. Mietittiin siellä pöydissä, että mitä kokeiluja pitäisi toteuttaa ja miten niitä toteutettaisiin. Ja olipa, ei ollut yksittäinen kollega siinä, joka ministeriökollega, joka lähti siltä, että ihan kiva, mutta meidän täytyy muistaa, että me tehdään tätä virkavastuulla ja virkavirhettä ei pidä tehdä. Niin eihän me voida lähteä aamuisin duuniin myöskään ajatellen, että emme saa tehdä virkavirhettä, vaan meidän pitää lähteä tekemään sitä muutosta ja toivoa, että se kantaa. Mutta ei tietysti myöskään niin, että lähdemme tässä tekemään virkavirhettä. Ei myöskään näin. Niin. Okei, mutta hei, nyt kommentteja teidän puolelta, että saadaan 2-suuntaista viestintää. Mitä tuumaat? Herättikö nämä Anssin nämä innostavat esimerkit tästä viiksien kasvattamisesta ja muusta ja sitten ehkä tämä, että mitä te toivoisitte tai odottaisitte, että onko siinä mitään toivoa, että hallitusohjelma, että lähdetään muuttamaan ja ottamaan käyttöön kokeilukulttuuria, miltä se teistä kuulostaa? No itse voisi heittää tähän keskustelun aluksi semmoisen kommentin, että kun on seurannut toistakymmentä vuotta sitä, että on yritetty tehdä sote-uudistusta tai kunnallishallinnon uudistusta, niin itsellekin on tullut mieleen, että mitäs jos luovuttaisiin siitä tavoitteesta, että tehdään kerralla täydellinen suunnitelma ja tehtäisiin tätä palasina. Kuinka pitkällä me oltaisiin, jos me silloin toistakymmentä vuotta sitten oltaisiin alettu tekemään yksittäisiä muutoksia kerrallaan eteenpäin, mennä eteenpäin. Mä luulen, että me oltaisiin paljon, tai voin olla ihan varma, että me oltaisiin paljon pidemmällä kuin tällä hetkellä. Ole hyvä. Joo, kiitos. Mä olisin kysynyt, että saako niitä teidän rekrytoimia kokeilijoita sitten lainata, vai miten se toimii sieltä valtioneuvoston kansliasta?
Joo, kyllä heitä varmaan saa lainata. Puhutaan varmaan sitten, miten he työnsä organisoivat, ja varmaan se tulee riippumaan siitä, että millainen tiimi tässä on, että siinä on 3 henkilöä, ja sitten tietysti tämä meitä on politiikka-analyysiyksikössä sellainen 10 henkilöä, että toki mekin ollaan tästä kokeilutoiminnan käytettävissä, mutta juuri näin. Ja tietysti osa teistä ei välttämättä tunnekaan, tai ainakin ollut mukana näissä muutoksentekijäverkostoissa, niin näen, että valtionhallinnossahan on nykyisellään jo tämmöisiä toimintamalleja, joita tässä varmaan tullaan hyödyntämään, eli muutoksen tekijät on ollut ajatuksena se, että tehdään asioita toisella tavalla valtionhallinnon eri ministeriöissä ja ehkä haetaan sitä, että mikä on sitä, mikä meitä yhdistää, eikä se, että mikä meitä nivoo tiukemmin sinne meidän olemassa oleviin siiloihin, eli haetaan sitä rajojen rikkomista. Ja siinäkin on lähdetty käytännön pienillä jutuilla, muun muassa tässä voisi mainita sen meidän yhteisen työtilan. Meillä on Valtimo-niminen työtila tuolla Kirkkokatu 12, joka on valtioneuvoston yhteinen työtila, ja sitten kun sanoin tästä rekrytoinnin ainutlaatuisuudesta, niin luulen, että tämä Valtimo oli ainut ensimmäinen tämmöinen tila, jossa sitten on yhteinen varauskalenteri kaikille ministeriöille, kuka tahansa virkamies voi sieltä varata tilan ja kutsua vaikkapa sitten sitä Movemberia tai jotain, mikä sitten voisikin olla siis sellainen juttu, jota haluaa ideoida kollegojen kanssa, niin sinne voi laittaa ja sinne kuka tahansa voi eri ministeriöistä osallistua. Eli haetaan sitä, koska tämä, niin kuin sanoit niistä neukkareista, niin se on kieltämättä yksi aika iso haaste tuolla valtionhallinnossakin, että kun sä meet sinne konseljiin tai kollegioon, niin siellä heti tulee sellainen vähän niin kuin pönöttävä fiilis ja se etäisyys on aika iso ja ajattelee, että mitä täällä on viimeksi päätetty ja tällainen historian havinan. Niin sitten se, että me mennään johonkin tuollaiseen aika informaaliin ja vähän toisenlaiseen logiikkaan perustuvaan niin kuin työtilaan, niin sekin voi jo avata vähän sitä muutosta. Jo 2009 jollekin porukalle ministeriötasolla kävin puhumassa, että tarvittaisiin tämmöiset nopean kokeilun joukot. Ja silloin se mun ajatus oli jo, että se olisi nimenomaan joku semmoinen porukka, joka olisi niin koko sen kentän käytössä. Että jos jollain on idea, niin sen kun soittaa Batman puhelimella, että nyt tarvitaan tämmöinen kokeilu ja sitten se porukka auttaisi sitä kokeilun tekemistä. Joo, se on vähän kestänyt, mutta nyt se on niin, mutta tulossa. Toisaalta ei 6 vuotta tämmöisessä asioissa lyhyt tai pitkä aikaa. Sitten sinne taakse. Joo, Lasse Pulkkinen, teknologiajohtaja, MAMK-osakeyhtiö, eli ammattikorkea. Aivan loistava tämä Aalto-yliopiston esimerkki. Mä toivon, että näihin kouluihin leviäisi kautta linjaa, ja että tämä ei byrokratisoitusi. Mutta miten siellä Aalto-yliopistossa, niin onko opiskelijapiiri päässyt tähän kokeilukulttuuriin? Miten teillä siellä oppilaitoksen sisällä Aallossa? Joo, no siis yrittäjäporukkahan on itse lähtenyt tekemään, ja nehän ei enää ottanut yliopistoa siihen edes mukaan, joka on siis ihan hyvä, että juuri niin. Ja sitten, jos muuten mietitään, niin nehän on tämmöisiä yksittäisiä kursseja. Et me itse järjestetään semmoinen kurssi, ja sitten on tuotekehityskurssi ja ehkä jotain muuta, joissa on enemmän tämmöistä kokeilumentaliteettia. Mutta siis suuri osa yliopistostahan jatkaa niin kuin aina ennenkin, että ei se ole musta niin kuin muuttunut isossa mittakaavassa mihinkään. Että suuri osa yliopistotiloistakin on sellaisia, että se tiedät tunnin päästä tulee seuraava porukka ja kaikki tavarat pitää kerätä. Ja ei siinä voi niin kuin varsinaisesti mitään innovaatiot lähteä tekemään. Mä oon itse aikanaan kauppakorkeasta valmistunut ja emme tehty ensimmäistäkään kokeilua koko opiskeluaikana. Tietysti tuossa suhteessa voi myös mainita, että mun mielestä myöskin niin kuin julkisen sektorin organisaatioiden ja munkinlaisten organisaatioiden kannattaa myöskin käyttää näitä opiskelijoita siinä mielessä, että meillä oli juuri tämän kokeilutoiminnan niin kuin taustoituksen tekemiseksi, niin oli Design for Government, joka on nimenomaan Aalto-yliopiston kurssi, ja siinä oli opiskelijat mukana ratkaisemassa julkisen sektorin kiperiä ongelmia. Yksi niistä oli se, että me ei osata kokeilla julkisella sektorilla. Siihen saatiin tästä tosi konkreettisia. Siellä oli maanviljelijöiden notifikaatiojärjestelmää. Viime vuonna siellä oli muovipussien liialliseen käyttöön, niin keksittiin, että miten me vaikutetaan muutokseen ja miten saadaan käyttäytymistä muuttumaan. Niin nämä opiskelijat innovoi sitä, ja voin sanoa, että ratkaisut oli kyllä paljon nokkelampia kuin mitä oltaisiin keksitty. Joo, siis siellä neukkareissa. Jokaisessa koulussa, yliopistossa, ammattikorkeakoulussa on tämmöisiä kursseja, joissa ratkaistaan reaaliongelmia. Kannattaa olla yhteydessä. Sitten siinä viimeinen kommentti. Joo, hei, mä oon Minna Takala Hämeenliitosta, ja mä haluaisin kertoa kokeilusta, jota me kokeiltiin. Me kokeiltiin sisäpuistoa. Ja tämä oli Hämeenlinnan Lyseon lukien
tyttöjen idea. Siellä oli tyhjentynyt kauppakeskus. He olivat sitä mieltä, että rakennetaan sellainen sisäpuisto, uusi kaupunkiympäristö, missä voi kohdata kavereita, nähdä, tutustua. Idea oli 5.11. viime vuonna ja puisto pystytettiin niin, että seuraavana tammikuussa se oli pystyssä. Ekan kuukauden aikana 6000 kävijää, kaiken kaikkiaan 12000, 30 firmaa mukana. Ammattikorkeakoulusta, ammattioppilaitoksesta, lukioista mukana. Yliopistoväki tuli tutkimaan. Sen lisäksi meillä oli kansainvälisiä vieraita ja useita tapahtumia. Ja kun me lähdettiin liikenteeseen, niin tilanne oli se, että toihan, siis sisäpuisto. Että niin kuin ihan, ei ihan oikeasti, että mikä se on. Mutta sen jälkeen, kun ihmiset tuli, me kerättiin palautetta, me saatiin yli parisataa ideaa, miten sitä viedään eteenpäin. Me ikään kuin lähdettiin tuohon ensimmäiseen vaiheeseen. Ja tietyllä tavalla ottamaan riskiä ja sitten kierrätyshenkisesti. Eli kierrätyskamaa käytettiin, lähdettiin niin kuin tähän rohkeasti liikenteeseen. Ensimmäinen vaihe kokeilu on nyt tehty ja me saatiin siitä kivasti palautetta, katsotaan miten tämä homma jatkuu. Mut oli aivan upeaa nähdä, miten lähti mukaan opiskelijat, lähti mukaan eri toimijat, järjestöt, yritykset ja semmoinen niin kuin upea tekemisen henki. Ja ihan kiva oli pääministeri vierailukin siinä jossain välissä. Et ihana oli, että no ja se oli viime... Olla mukana semmoisessa jutussa, on tuommoinen imu. Siis, että se joo, niin joo se innosti niin kuin porukat tekemään. Ja oli sit, mitkä oli kaikkein ehkä kivointa, oli se, että miten kohtas päiväkotilapset ja vanhukset, alkavat yrittäjät ja asiakkaat, siellä sitten yrityskoulutusta ja erilaisia juttuja. Ja tosi paljon, mitä siellä tapahtui, niin eihän me tiedetty silloin, kun me lähdettiin siihen, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Ja hyvää palautetta tuli ja katsotaan, miten se jatkuu ja mitä itse olen miettinyt, että miten me saadaan nämä aluekehittämisen instrumentit tällaisiin juttuihin mukaan. Siitä ei tosissaan olisi voinut tehdä kauhean hyvää suunnitelmaa. Mä olen aika varma, että me oltaisiin ammuttu se EAKR-projektina alas. Tässä nyt on vähän ja todella upeaa, että ollaan lähdössä tähän liikenteeseen. Ja miten sitten nämä meidän hyvät toimintamallit ja resurssit ja porukka taipuu sitten tähän uuteen toimintamalliin, niin tosi mielenkiinnolla jään seuraamaan. Tekemistä riittää. Kiitoksia. Tekemistä riittää ja toisaalta ehkä se lupa tehdä toisin, mitä Anssi tässä on peräänkuuluttanut, niin se, kyllä, täällä oli aika monia niitä, joilla se on, niin se on hyvä. Joo, kiitoksia. Nyt kun ollaan Savossa, niin pitää yksi varoituksen sana. Kun ensimmäistä kertaa olin Savossa kaupunginjohtajana, niin opin siellä kyllä sellaisen asian, että aina kannattaa olla yksi asia, jota yritetään ratkaista, mutta jota koskaan ei ratkaista. Sen varjossa pystyy tekemään paljon muuta hyviä asioita. Niin mäkin varoitan, että ei mennä kokeilukulttuurissa niin pitkälle, että kaikki ongelmat ratkaistaan, vaan nautiskellaan jonkun ongelman ratkaisemista, joka ei ikinä ratkea. Nyt päätämme päivämme sillä lailla, että ylijohtaja Taina Susiluoto vetää nämä kaksi päivää yhteen. Mitä aluekehittämisessä tehdään ensi vuonna toisin? Joo. Kiitos ja ihana nähdä, että porukka on edelleen viimeistä rivien myöten mukana tässä hommassa. Ja kiitos Anssi huipennuksesta. Minusta toi hyvin kokos kaiken sen, mitä me ollaan tässä kaksi päivää keskusteltu. Varmaan ei tule yllätyksenä, että ainakin minua innostaa ajatus kokeilukulttuurin levittämisestä niin keskushallinnossa kuin sitten alueilla. Ja uskon, että tämä aika meitä haastaa siihen. Ja siihen liittyy tietenkin semmoinen elementti, että no onko sitten aina ennen tehty kaikki väärin ja huonosti, niin vastaus on, että ei. Mutta tämä aika on erilainen. Ja sen takia mun mielestä tämä aika vaatii sen, että me vähän reippaasti hypätään tämmöiseen. Ja monesti näistä tulee sitten semmoinen, että kun on tosi sitoutunutta ja isolla sydämellä porukka tehnyt pitkään jotain asiaa, niin sitten semmoinen uuvahdus, että no
eikö se mukaan ole ollut hyödyksi, mitä me on ennen tehty sillä aikaisemmalla tavalla. Ja mä toivon, että me niinku päästään tämän homman yli, eikä jäädä siihen kiinni, vaan lähdetään kokeilemaan tätä. Ihan varmasti tarvitaan niitä hetkiä, jolloin myös suunnitellaan. Tämähän ei poista sitä, mutta tämä tuo meille ehkä uudenlaisen elementin. Ja meidän täytyy vain katsoa aina, että missä kohtaa meidän kannattaa lähteä mihinkin ja käyttää kaikkia niitä elementtejä, mitä meillä on. Oli ihan hauska, että sä nostit Kaisa esille tuon meidän Valtimon, eli sen pop-up-tilan, joka nyt on tullut sinne. Ja mä muistan, kun me oltiin sitä silloin suunnittelemassa, se on väärä sana, mitä me kokeiltiin, voisiko tämmöistä kokeilua tehdä. Mutta siis, niin, täytyy suunnitellakin. Ja se pointti oli se, että me valtavasti innostuttiin siitä. Me oltiin startup-saunassa muistaakseni jossakin open space-tilaisuudessa, jossa sitä sitten niin kuin tehtiin. Ja sen innostuksen seurauksena syntyi se, että hei, lähdetään viemään eteenpäin. Ja aivan varmasti sitä on todellakin suunniteltu monessakin hallinnollisessa yksikössä. Mutta se voima on kantanut, mikä siinä syntyi, ja se on vienyt sen eteenpäin, ja nyt siellä on se tila. Ja se on ihanaa, että se on olemassa, se on konkreettinen ja mahdollistaa uusia juttuja. Ja ehkä tässä oli semmoinen, mitä mä jäin itse miettimään, kun yksi yritysmaailman johtajakin meitä oli valtionhallinnon johdon foorumissa sparraamassa Alapietilä, joka on ollut aika monessa näissä meidän digi- ja ICT-puolen asioissa mukana, niin hän jossain vaiheessa sanoi siinä meidän valtion siellä ylimmällä johdolla, että hei, että kyllä jokaisessa strategiassa pitää olla ripaus rock'n'rollia. Että jos se puuttuu, että jos tämä on pelkästään sitä, niin kun, että resurssit niukkenee ja tosi vaikea taloustilanne ja on nyt tämä turvapaikanhakijahaastekin, että jos se, niin kun se negatiivisuus meidät jotenkin niin kun valtaa, niin ei siitä sit mitään hyvää synny. Täällä oli mun mielestä erinomaisia ideoita siihen, että mitä se ripaus rock'n'rollia tarkoittaa aluekehittämisessä. Ne esimerkit, jotka tuotiin, niin ne on just sitä, että ihmiset innostuu ja lähtee tekemään toisin. Ja jos mä nyt sitten joitakin asioita nostan ensi vuodelta, kun pyydettiin, että no mitä me voidaan tehdä toisin ensi vuonna, niin meillä on isoja, valtavan isoja juttuja, jossa me voidaan tehdä pieniä palasia, niin kuin puheenjohtaja tässä toivo. Ja kyllä mä nostasin sen turvapaikanhakija-asian yhdeksi semmoiseksi, jossa me ollaan tilanteessa, että me tiedetään, että näillä vanhoilla toimintatapamalleilla, näillä resursseilla homma ei tule menemään maaliin. Ja sitten se on samalla meidän koko yhteiskunnan kannalta yksi niitä keskeisimpiä menestyksellä ratkottavia asioita, jotta meillä säilyy hyvä yhteiskunta kaikille tulevaisuudessa. Ja siinä mielessä se on nyt sitten erinomainen kokeilun kohde, jossa ihan varmasti tulee menee asioita pieleen ja rapatessa roiskuu, ei mene kerralla maaliin. Se me tiedetään. Mutta jos me lähtökohtaisesti oteltaisiin niin, että me ei pilotoida, vaan me kokeillaan, mutta se oli hyvä se tavallaan, niin kun, että me ymmärretään, että siihen kuuluu se, että kaikki, että me saadaan epäonnistua matkalla. Mutta olisi se mentaliteetti, että me uskallettaisiin myös jakaa niitä kokemuksia, eikä jäätä siihen kiinni, että not invented here. Että ei toi nyt, toi todella ei toi Savonlinnan malli Mikkelin sovi, eikä vice versa. Että eiköhän me tästä päästä yli tässäkin maakunnassa ja yli maakuntarajojenkin. Ja ihan koko Suomessa, ja sitten probleema on yhteinen koko Euroopan kanssa. Ja sen takia haluan nostaa hyvänä esimerkkinä esille sen keissin, jotka tänne tuli sinisissä huppareissa. Mä tiedän, onko näitä huppari-ihmisiä täällä nyt enää. Mutta mä jäin tuossa se tauolla heidän kanssa keskustelemaan, ja se ei tullut ehkä siinä esityksessä niin esille. Mutta siitä porukasta, jotka osallistui siihen kaupunkiin digitaaliseen seikkailuun, puolet oli maahanmuuttajia. Ajatelkaa, miten oivallinen väline kaupunkikehittämiseen, yhteiskunnallisen niin kuin yhteisöllisyyden eteenpäin viemiseen, luonteva tapa eri kulttuurien kohdata toisiaan, ihmisten kohdata toisiaan siinä sen seikkailun äärellä, ja mikä mieletön menestys. Ja mä toivon, että tämmöisistä esimerkkeistä niin me lähettäisiin niitä kokeilemaan vähän laajemmin ja katsoa, miten ne toimii. Tässä on nyt jo vähän pilotointivaiheessa oleva asia, että se on nyt täällä kokeiltu, ja pari vuotta ei lähtenyt niin lentoon, mutta nyt lähti. Et nythän oli ihan huikea tämä vuosi, ei ne ensimmäiset ollut vielä, mutta nyt oli tämä. Ja nyt ne on tsekannut ja kokeillut, ja nyt se on semmoisessa vaiheessa, että se voisi saada ne Movember-viikset sitten
sitten, ja lähtee niillä portailla eteenpäin, mikä siinä on. Että tavallaan tämän tyyppisiä asioita me kaivataan niitä myös sen takia, että ne on positiivisia esimerkkejä, ne vie eteenpäin. Näistä me voidaan myös saada vientituotteita. Nämä kaverit, jos ne skaalaisit on, tekisi sitä muutamassa kaupungissa Suomessa, niin kaikki Euroopan kaupungit tarvitsee tämän tyyppisiä tällä hetkellä. Eli siis ne voi lähteä meidän aluekehittämisen instrumenteista, ne vientituotteet myöskin sitten eteenpäin. Jos nostan toisen asian, jonka voitaisiin tehdä toisella tavalla, niin se on kyllä varmasti se itsehallintouudistus, jonka sanoit, jossa meillä on niin kuin megalomaaninen muutos, historiallinen muutos, jossa on isoja asioita, mutta siellä on myös paljon pieniä yksittäisiä juttuja, joita pitäisi lähteä ratkomaan. Ja niihin löytyy varmasti semmoisia kokeiluja. Et ehkä tässä kohtaa niin kun tiedän, että me ollaan kaikki aluekehittäjät tämän äärellä, ensi vuonna, tavalla tai toisella, niin haastan meidät miettimään, että no miten me tekisimme sen prosessin esimerkiksi toisen, miten me lähtisimme sitä valmistelemaan, minkälaisia kokeiluja me tarvittaisiin nyt tässä matkan varrella, jotta sitten päästään menestyksellä maaliin. Ja me ollaan valmiit ottamaan vastaan ideoita, mä toivon, että lähetätte niitä, jos semmoisia tulee. Mä tiedän, että me joudutaan erityisesti tietenkin miettimään näitä elinkeinoja, yrityspalveluasioita, työllisyysasioita, tuo elinkeinoministeriössä ELY-palveluita, kokonaisuutena suhteessa sitten siihen tulevaan itsehallintoalueuudistukseen. Joten tehdään sekin nyt sitten vähän tässä hengessä, jota hallitusohjelmakin meille sanoo. Ja sitten tietenkin meidän koko eilen lanseeraama alueellisten innovaatioiden ja kokeilujen oma kärkihanke, niin se, jos joku pitäisi puhutella tätä porukkaa tekemään niitä kokeiluja ja olemaan niissä mukana ja hakemaan niihin sitten niitä uusia tapoja toimia. Eli ehkä nämä oli semmoiset kolme, jotka mulla tuli mieleen, että mitä me voidaan tehdä toisin. Kolme pointtia pitäisi olla, mutta kyllä mä keksin neljännenkin ja se on kyllä se normin purku. Kyllä se on semmoinen, että myös siihen me tarvittaisiin jotain uusia ideoita ja kokeiluja. Ja jotta me uskallettaisiin myös sille tielle lähteä. Eli sen nostaisin neljäntenä tähän ja toivon, että minä ja te olette rohkeita ja reippaita näiden kokeilujen tiellä ensi vuonna. Ja että otetaan yhdessä semmoiseksi mentaliteetiksi ja asenteeksi se, että me pistetään tämä homma toimimaan uudella tavalla. Ja sitten tietenkin ihan viimeiseksi mä haluan nyt ne kiitokset, jotka minulta silloin eilen jäi, kun kaikki vähän hajosi sinne upeeseen AVIn juhlatilaan, niin haluan kiittää TEMin puolesta tietenkin kaupunginjohtajaa tässä. Olet hienosti moderoinut tämän päivän, mutta myöskin aivan mahtavan paikan olitte kyllä valinneet meille eilen illalla siihen juhlaan. Ja tietenkin Elliä kiitetään, jotta hän antoi sen juhlapaikan. Penttiä, joka isännöi eilen, ja sitten tietenkin meidän ELYn ylijohtajaa Pekkaa tässä edessä, että olette kyllä onnistuneet näyttämään Mikkeliä parhaimmillaan koko tälle porukalle. Näin, eiköhän me anneta Mikkeli-aplodit sitten. Kiitokset. Kärjet ovat olleet liikkeellä. Kiitoksia, hyvä seminaariväki. Aluekehittämisen ajankohtaispäivät on täällä Mikkelissä vietetty hyvässä innostuneessa ilmapiirissä. Toivottavasti kotimatkalle jäi paljon mietittävää, paljon pohdittuttavaa ja uusia kokeiluideoita itse kullekin matkaan. Kiitoksia, tuossa saatiin kovasti. Yksi pieni muisto myös sinulle, Taina, kun digitaalisessa Mikkelissä ollaan, niin Viiri digitaaliselta Mikkeliltä. Olepa hyvä. Tässä on Digital Mikkelin bränditunnus standardimuodossa. Toivottavasti tämä löytää tiensä joko sinne ministeriön vitriiniin tai vaikka pöydälle tervehtimään keskustelijoita. Kiitos paljon. Kiitos. Mä voin tarvittaessa purkaa ja pakata tämän. Ja tuolla ylhäältä löytyy kahvit ja oikein hyvää kotimatkaa kaikille teille.